No niin, katsotaanhan vähän näitä moton hallintalaitteita tässä näin sitten. Siinähän niitä on. Nappuloita on hirmuinen määrä. Tuolla on kahvat on aika identtiset. Ja mistäs me nyt aloitettaisiin? Katsotaan vaikka oikeata kahvaa ensin. Elikkä taaksepäin, eteenpäin toimii nosturin nousu ja lasku, eli taaksepäin ylös, eteenpäin alas. Sivusuunnassa kääntyy koura ja sitten vasen kahva taaksepäin, niin tulee tuo niin sanottu taitto lähemmä ja eteenpäin kauemmaksi. Eli tuo koura liikkuu niinku kopista kauemmaksi ja lähemmäksi. Sitten vasemmalle kääntyy nosturi, vasemmalle ja oikealle niin oikealle luonnollisesti. Siinähän ne nyt oli perusliikkeet. No tässä nappulassa on vielä sitten ylös alas suunnassa niin tuo lyhyt jatkopuomi vielä tuolla puomin päässä niin toimii siitä niin. Eli oliko se alaspäin oli sisään ja ylöspäin ulos. Sittenhän me voitais katsella vaikka näitä nappuloita. Eli tällä puolella tästä toimii käsisyöttö alas ylös suunnassa. Eli se on portaato. Tarkoitan kouran syöttövää. Eli kun painaa ihan varovasti, niin silloin se syöttää ihan hitaasti puuta. Ja sitten kun painaa tuonne ihan pohjaa, niin se syöttää semmoisen 5 metriä sekunnissa sitten tuota puuta. Ja toiseen suuntaan se menee taaksepäin. Ja tää on tämmönen nelisuuntainen nappula. Niin tässä eteen taaksesuunnassa niin on koneen ohjaus. Tästä löytyy sahan nappula. Se on semmonen niin sanottu, mitä itse käytän, niin puoliautomaattinen hipaisusahaus. Eli silloin kun tietenkin jos puu otetaan pystyssä, niin silloin sitä pitää painaa niin pitkään, että se saha menee läpi siitä puusta. Mutta sitten kun katkotaan sitä puuta, niin silloin kun puu on niinku ajettu mittaansa, niin sitä kun hipaisee vaan tälleen, niin se osaa sahata sen puun poikki sillä pelkällä hipaisulla. Ja sitten se puoliautomaatti tarkoittaa sitä, että sen voi jo pistää päälle niin sanotusti ennen kuin tuo kone on löytänyt sitä mittaa ihan täydellisesti. Että silloin kun se on hakemassa sitä mittaa, niin silloin kun painaa jo sitä nappulaa, niin silloin kun se koura löytää sen mitan, niin se sahaa automaattisesti sen heti poikki, kun se on löytänyt sen mitan. Et tuo tietokonehan se piippaa aina silloin, kun se koura löytää sen mitan. Tässä on sahakontrolli ohitus tässä nappulassa. Eli sillä voidaan ohittaa se että sitä kun painaa sahanappulaa pitkään, niin se menee sitä puusta niin kuin enemmän läpi. Jotkut tietyt haarapuut tarvii aina sitten, koska se puu on niin kuin paksumpi siltä kohdalta, mitä se oikeasti on koneen mitannut. Tuolla on syöttörullat auki, painallus aukaisu ja painallus toista painalluksesta ne menee sitten kiinni. Tässä on sitten laippaa voi käyttää ulkona ja samalla suihkuttaa vaikka ureja sille ettei saha pyöri. Tuo on tuulilasipyyhkiä, toimii siitä ylöspäin ja alaspäin, tulee sitten tuulilasipesunestettä. Tällä puolella, no tässä ei ole muuta kuin se jatkopuomi. Tuossa on tiltti pystyy kourasta. Painallus nostaa pystyyn ja painallus laskee. Ja pystyasennosta se sitten laukee, kun
sahapuuta niinku poikki, niin silloin se kanssa laukee tuo tiltti alas automaattisesti. Senkin voi säätää tuolta tietokoneelta. Tuosta karsimaterät auki, niin pysyvät auki kun painaa nappulaa ja menee heti kiinni kun päästään irti. Tuolla on... Hetkinen, mikäs täällä on? Käsittelytilan piilotus muistaakseni on tuolla. Se on hyvä, kun ei näitä nappuloita meinaa muistaa tälleen, kun selittää. Kun ne on itellä vähän niin sanotusti kuin lihasmuistissa. Että joo, tässä on ajo eteenpäin, ajo taaksepäin koneella. Tuolla on tuo kaasupolji. Tämä kone liikkuu sitä kovempaa, mitä kovempaa painat kaasupoljiinta, ja heti kun päästät kaasupolkimelta pois, se pysähtyy automaattisesti ja laittaa jarrut päälle ja runkolukot päälle. Tuolla on vielä, tuossa on 3 eri ajonopeutta sitten, niihin voi säätää prosentuaalisesti, että mikä on se maksiminopeus, ja se säätää sitten tuolla polkimella, se säätää sitten portaattomasti sitä väliä ja niihin voi laittaa kiihdytysrampit ja hidastusrampit ihan miten itse haluaa. Ja mitä sitten vielä? Tuo yksi nappula, minä mietin itekin, mikähän tää on? Pakko katsoa, kun ei muista enää. Päin istyy. Virrat päälle, niin ne toimiikin. Noniin. Ja kun tää oli se käsittelytilapiilotus ja tää oli esikarsinta matkan lisäys. Eli jos oksasta puusta, niin tuon kun pistää päälle, niin sitten se ajaa mitasta vähän yli tuo koura ja se sitten tekee niinku semmoisen esikarsinnan siihen, että se pääsee se koura seuraavalla pöylillä paremmin liikkeelle siitä. No niin, sitten näitä etunappuloita. Ei herranjestä näitä niin hirveästi. Tästähän tulee pitkä video. Elikkä. Tuossa koura auki. Painallus aukaisee painalluksesta kiinni. Ja pitkällä painalluksella niin se aukeaa ja nousee pystyyn. Niin kun tarvii ottaa seuraava puu, niin sit se toimii silleen. Sitten tossa on plussa, tossa on miinus. Niillä voidaan vaihtaa aina pöllin pituutta. Eli jos vaikka 4-3 tukki halutaan tehdä 4-6, niin kun painaa plussaa, niin silloin se ajaa seuraavaan mittaan. Mitä tuonne nyt on tietokoneelle säädetty. Tässä oli muistaakseni takaterät. Pitää katsoa tästä tuolta näytöltä. No, missä se on? Takaterät auki, joo, muisti ihan oikein. Ja tossa on enteri. Sitä tarvitaan joskus vaikka pakkokatkaisussa, jos halutaan pakosti katkaista joku puu, mikä ei ole pituudessa tai muuta, niin pannaan tuon pohjaan ja sahan, niin silloin menee poikki puu. Tuossa on pituuden nollausnappula. Ja tässä on sitten puulajit, mänty, kuusi ja koivu, haapa. Ja nämä on ne, mitkä kun puu kaavetaan ja sulla on vaikka kuusi kourassa, niin kun painetaan tuosta, silloin lähtee automaattisyöttö koneessa käyntiin ja se syöttää tietokoneen ehdottamaa mittaa. Ja minun pitää sitten aina muutella niitä, jos minä olen eri mieltä tietokoneen kanssa. Vaikka noilla plussa-miinusnappuloilla. Ja tuolla toisessa kahvassa on sitten semmosia esivalintoja, mitä katsotaan kohta kanssa. Tuolla on uusi runko, nappula.
Sillä voidaan kuitata uusi runko. Ja tässä on sitten, minulla on tässä niin kouran tiltin proponaalinen toiminta, eli tätä kun painaa esimerkiksi muistaakseni tätä, niin tiltti nousee. Kouran voi niinku nostaa sille kohdalle kun haluaa, se ei nouse pystyyn asti. Tai sitten tästä toisesta niin alaspäin. Noin. Sitten tältä puolta katsotaan nää. Joo. Mites nää nyt menikään? Elikkä tossa on semmonen kouran puristuksen proponaalinen. Painaa tätä pohjaa ja sitten tuolta tällä syöttönappulalla sitten käyttää kouran puristusta silleen niin kuin auki kiinni. Käyttää niitä samaan aikaan. Sitäkin tarvii joskus. Tuossa on autostarttinappula. Tai siis tarkoitan ei autostartti. Elikkä tarkoittaa sitä, että kun on katkaisemassa vaikka tukkia, niin ennen kuin paina sahan nappulaa, niin kun painan tuota, niin sitten se kone ei lähde sen katkaisun jälkeen syöttämään automaattisesti tuota puuta. Kun muutenhan se lähtee joka sahauksen jälkeen, niin automaatti alkaa automaattisesti syöttämään seuraavaa pölliä. Että tuolla voidaan estää se. Tai sitten taas tällä manuaalisella syöttönappulalla toimii ihan sama, kun sahauksen aikana hipasee sitä, niin se tajuaa siitä niin, että nyt ei haluta, että lähdetään seuraavalla katkaisun jälkeen lähdetään enää liikenteeseen, että se pysähtyy siihen. Tässä on nyt sitten niitä esivalintanappuloita. Eli niitä on mulla 6 käytössä. Tuo. Ne on niitä esivalintanappuloita. Tavallisesti niitä on enemmänkin käytössä, mutta kun näitä nappuloita on liian vähän kaikille toiminnoille, niin ei voi käyttää. Ne toimii myös silleen niin, että jos olisi kaikki 0–9 asti olevat esivalinnat käytössä, niin sinne saataisiin periaatteessa vaikka 99 esivalintapölliä joka puulajille laitettua. Elikkä esimerkiksi 1. Mulla on 1. aina tuo kuitulaji, pitkä kuitu yleensä. Sitten sinne voi laittaa vaikka lyhyen kuijun, 3 metrisen, 11, jos valitaan. Esivalinta 11, jos valitaan sinne niin lyhyelle kuijulle, niin sitä kun painaa 2 kertaa tälleen, niin kone ymmärtää, että se on valittu 11 nyt, se ajaa lyhyen kuiju sillä. Niitä voi niinku tehdä just tolleen. Silloin niitä saadaan hirmu paljon sinne, jos haluaa. Ei niitä kyllä välttämättä tarvi. Kopikallistuksen manuaalinappula on minulla tuossa. Ja sitten tässä on sellainen shift-nappula. Se automaattinen kopivakautus saadaan silleen päälle, kun painetaan tää pohja ja sitten käytetään tuota vierestä nappulaa, niin silloin se ottaa automaatin päälle. Ja se toimii koko ajan sen jälkeen. Tässä on niin sanottu Gentle Drive-nappula. Eli se kun painaa sen päälle, niin syöttö kevenee niin kuin koneessa ja olikohan se niin, että puristuspaineetkin taitaa keventyä tuossa kourassa. Tai siis kouraa tarkoittaa, että syöttö kevenee. Ja se on tarkoitettu sellaisiin tilanteisiin, jos on jotain sellainen erikoispuulaji, mikä tarvitsee erityisen hellän kohtelun tuolta koneen kouralta, niin silloin voidaan käyttää tuota, niin se käyttää sitä sitten hyvin rauhallisesti. Ja tässä on sitten värien manuaaliruskutukset, punainen väri ja sininen väri. Niitä sitten joskus tarvii, kun ei osu johonkin puuhun väriin, niin voi ruiskauttaa siitä. Tässä on tasauspyörästön lukot. Toiseen suuntaan on toinen pääty koneesta vaan
lukko päällä akseleilla ja sitten toiseen suuntaan on kummassakin päässä. Eli silloin kun se on tuonne taaksepäin, niin silloin vetää kaikki pyörät ihan varmasti koneessa, kun tarvitaan sitä etenemiskykyä. Runkolukon nappula on tuo. Tuo on semmonen käsittelytila, tuolta saadaan näkymään nuo koneen kierrokset sun muut. Täällä on jänisvaihe, jos ajeltaan tiellä vaikka seuraavalle Savotalle. Tääkin häikkyrä kulkee kumminkin yli 20, kun tielle, jos laittaa tuon päälle. Tuosta saa sitten takaveron irrotettua, ettei viekko toinen pääty vaan. Nuo pyyhkiä sulkien mitkä pyyhkijät toimii. Yleensä ne on kaikki päällä, että kun painaa tosta nappulasta, niin sitten liikkuu kaikki. Tuomio katsottiinkin mitkä oli nuo ajonopeudet. Ja sitten tuolta saa työkierrokset päälle. Siinähän niitä nyt oli vähän selvitettyä. Eli tuon näköinen se nyt on sitten tuo tietokoneen näyttö. Nää pystyy kaikki nappulat ohjaamaan ihan niinku itse haluaa. Niitä on ihan itommoinen rimpsu tuolla. Näitä on niinku... Vittu, on vähän vaikea vieläkin. Joo, en minä tee pystyä tähän vieläkin. Niitä on noin paljon tuolla. Eri toimintoja. Noille nappuloille, että niitä on enemmän kuin mitä noita nappuloita on, mutta näilläkin nappuloilla pärjäilee. Eli siinähän se nyt oli suurin piirtein, miten tää häkkyrä ohjastetaan sitten, että pitää varmaan yrittää kuvata noita kahvoja sitten jotenkin, kun niillä tehdään puita. Että tuolla on ihan perus valo, pysäköintijarrua, virtaa vain. Täällä on sitten kanssa valoja lisää ja nosturipumppujen ja tietokoneen katkaisunappula ja portaiden pakotusta ja vakuumipumppua ja tuolla tuo kopin vakautuksen systeemi, senkin saa pois päältä. Tuossa on nuo, millä laitetaan työvalot sitten päälle, mihinkä ei tarvi kaikki. Tuosta valitaan, että mihinkä laitetaan valot päälle ja tuosta kun painaa, niin sinne ne syttyy sitten. Sillä lailla. Tulipas aika sekava video, mutta jos se vaikka jotakuta kiinnostaa tääkin.